kuluttua haetaan Savitaipalein Pettilässä polkuformulat. Mutta Michael Schumacheriin liittyen vielä. Sumi ei varmaan uskonut tai tiennyt, miten hyvä fiilis tulee välillä myös kakkostilasta. Ja ennen kuin mennään tuohon käännökseen konkreettisemmin, niin pari kellosta hän ajoi ensimmäisen kilpailunsa vuonna 1993 Etelä-Afrikassa. Silloin ei pisteitä. JJ Lehto oli siinä kilpailussa 5. Michael Schumacher kolaroi silloin. Ensimmäiset pisteet parikello sai samana vuonna, aloitusvuonna 1993 Japanista kauden päätöskilpailussa. Hän oli siellä 5. Ja nyt sitten näkyy vielä tätä draamaa. Koko kilpailun parhaat palat. Ja parikellolle obrigado, tämä oli loistavaa kilpailu hänen kannaltaan. Siinä se näkyy, miten raivokkaasti hän pääsee tuossa lähtötilanteessa ja ensimmäisen kierroksen aikana nousemaan jo kärkipaikalle, ja siinä se tapahtuu. Ja siitä eteenpäin parikello hallitsi täysin tätä kilpailua ja oli tämän päivän juhlituin sankari. Tämän hän otti itsekin tuossa puheeksi, nimenomaan nuo tilanteet, mitkä äsken näkyivät. Eli hän piti kisaa erittäin fantastisena ja yritti vain välttää siinä alkuvaiheessa varsinkin virheitä. Ja se ensimmäisellä kierroksella auto tosiaan toimi hienosti. Oli aikamoinen hässäkkä, hän kuvaili enemmän sitä lähtötilannetta, aikamoinen hässäkkä siinä. Hän nosti jo jalan kaasusta kunnolla, mutta löysi sitten kuitenkin aukon Williamsien välistä ja pääsi heti kuitenkin Ralfistakin ohi, ja se ratkaisi koko kilpailun. Hän sai ajaa sen jälkeen mielin määrin. Hän sanoi, että toki kilpailun aikana käytiin paljon keskustelua Ross Brownin ja insinöörien välillä, ja sieltä annettiin vaan lupa, että ajakaa niin kovaa kuin pystytte, ja kunnes sitten 10 kierrosta ennen maalia sitten molemmille annettiin käsky siitä, että hoitakaa autot kotiin, eli maaliin. Ja tämä oli sitten kilpailu. Rubens oli tosi onnellinen tilanteesta, ja hän ajoi kyllä todella loistavan kilpailun. Michael Schumacher selitti sitä pyörähdystään, ja hän yritti tosiaan kova ajaa parikelloa kiinni. Hän ajautui hyvin lähelle parikelloa, auto lipesi siitä liian mahdollisesti hän epäili, että voi olla, että hän oli liian lähellä. Mutta samalla kierroksella myös parikello sanoi, että siinä radan kohdassa oli jotain outoa, ja sen takia sitten hän pyörähti, mutta voi olla, että Schumacher voi olla, että oli liian lähellä. Hän yritti kaikkeensa omien sanojensa mukaan saada kiinni, ja hän epäili, että pikkasen hidasti vauhtia se, kun hän jäi sinne ohitettavien sumppuun, mutta koska hän oli jo siinä vaiheessa Rubensin menossa varikkokäynnin kohdalla, hän oli jo yli 2 sekuntia jäljessä, niin tuskin sekään olisi mitään ratkaisut, ellei niitä ohitettavia olisi ollut. Hän sanoi, että parikello ajoi hienon kilpailun, hän ei jäänyt virheitä, hän ansaitsee voiton, yhtä lailla kuin hän ansaitsee toisen tilan. Kimi tietysti sanoi kaiken sen lisäksi, mitä hän tuossa kertoi suomeksi, niin sen, että hän yrittää olla vähän mahdollisimman usein täällä tässä tilanteessa, ja niin kuin hän sanoi, niin alkukauden aikana epäonni on heitä kohdellut niin paljon, että tämä tekee ihan hyvää välillä. Ja hän oli onnekas, kuten äsken nähtiin niistä kuvista siinä tilanteessa, kun Montoya ja Coulthard osuivat yhteen, että Kimi selvisi siitä tilanteesta ilman mitään vaurioita. Ja hänellä oli sen verran etäisyyttä siihen tilanteeseen, että ei ollut aivan lähellä se kohta. Kyllä, ja sitten se, mikä oli ratkaiseva kohta, oli siinä, että hän yritti Ralfista ohi, ja hän näki, että hän renkaat ovat ihan loppu. Kun hän kertoi tuossa, niin Williamsin renkaat eivät toimineet. Michelin nimenomaan. Hän yritti ohittaa Ralfin, mutta tallilta tuli ilmoitus, että turha ohittaa, että Ralfi on noussut sisään kuitenkin, niin sen jälkeen hän antoi sitten löysäsi vauhtia. Näin on tämän päivän kilpailu käyty läpi, ja tietysti harmillista oli se, että tätä spekulaatiota jouduttiin tässä vähän veivaamaan, mutta tämä Ferrari-peli on tuttua kaavaa noudattava. Seuraava